Heipä hei, arvoisa katsoja. Kyllä vain. Pölinähän saunassa jälleen kerran, ehkä pitkään aikaa viimeistä kertaa. Nimittäin, taloyhtiö lähetti meille asukkaille semmoisen mukavan lapun, missä ilmoitettiin, että saunasta tulee maksullinen. 10 € kuukaudessa. No ei summana suurikaan, mutta ongelmahan tässä on nyt se, että varsinkin te, jotka olette katsoneet mun aikaisempia videoita, niin tiedätte sen, että siellä minun saunassa, minun taloni saunassa on se sokeritoukka ja muu ötökkäongelma. Eli se on semmoinen ötökkäsauna, hyi helvetti. Niin mä en ole siitä valmis maksamaan 10 € edes, että mä menisin sinne. Koska mä en ole nyt muutamaan viikkoon tai kuukauteen oikeastaan, no ehkä kuukauteen olen, mutta muutama viikko en ole käynyt siellä niin sanotussa omassa saunassa, vaan mä olen tullut tähän äitini taloon ja käyttänyt äitini saunavuoroa. Koska täällä ei ole vielä ensimmäistä käytökkää näkynyt, niin täällä vielä pystyy olemaan. Mutta mun äitini sitten taas ei halua maksaa sitä 10, koska hän ei saunassa käy juurikaan. Niin hän ei ole valmis sitä maksamaan. Ja nyt tässä mietitään vähän sitä, niin kun, että no mitä jos kuitenkin, että minä voin sen maksaa ja näin poispäin. Äiti oli kerännyt ilmoittamaan sitten kuitenkin taloyhtiölle jo sen, että ei oteta sopimusta, ei tehdä sopimusta. Mutta mä kävin kuitenkin nimen kirjoittamassa siihen uusittuun saunavuorolistaan. Ja nyt mietitään sitten, että miten se ensi kuussa sitten tuohon oveen, kun tulee sitten lappu, niin lukeeko siellä se äitinikin nimi, niin sittenhän voidaan vielä jatkaa. Mutta pölinävideothan ei ole tähän jäämässä. Mä kerroin tuossa siinä mun maisteluvideolla, että mä oon käynyt niissä sokeritesteissä. Ja mä sain ne tulokset nyt ja mä kävin itse asiassa eilen terveydenhoitaja juttusilla. Ja terveydenhoitaja sitten selitti mulle, että mulla voi olla diabetes. Tai siis se, nyt se voi niinku puhjeta, että se on niin iso luku, se sokeri siinä veressä, että nyt täytyy tehdä muutoksia. Että se on nyt tai ei koskaan. Ja tottahan toki minä nyt terveydenhuollon ammattilaista uskon, ilman muuta. Paitsi, niin no joo, mutta siis näissä asioissa totta kai. Hän sitten selitti mulle sen, että nyt täytyy rupea liikkumaan, täytyy tehdä ruokavalion muutos ja muutenkin vähän elämäntapamuutosta, niin minähän totta kai lähden nyt siihen sitten, koska en mä halua niitä vaivoja, mitä diabetikolla on. Mä en halua, että mä en 1-2 näe mitään tai että päätä särkee tai mitään muuta. Mulla ei näitä vaivoja ollut vielä, mutta siis ne voi siis nyt tulla, ne voi niinku alkaa tulemaan. Niin mun pitää nyt pitää sen veren sokeri alhaalla, ja se tarkoittaa sitten, että mun pitää syödä säännöllisesti, mun pitää syödä rajoitetusti, ja niin mun pitää liikkua. Ja nyt päästään siihen pölinään juttuun. Nyt kun mä rupean käymään niillä sellaisilla kävelyreissuilla, ihan päivittäin, itse asiassa päivittäin kaiken lisäksi, niin mä pidän siellä tämmöisiä niin kuin pölinää kävelyllä tai mitä en tiedä, diabetikon elämää tai jotain tämmöistä. Keksikää mulle joku kiva otsikko siihen, mitä mä rupean käyttämään näissä videoissa. Kävelyllä, pölinää, kävelyllä tai jotain tällaista. Että siinä olisi niin kuin, ja sitten on joku aihe tai aiheet, mistä mä satun nyt siinä sitten puhumaan. Niin näillä yrittäisi mennä. Sitten jatkossa, jos ei tähän saunaan pääse tai niin kuin, siis se tulee nyt joka tapauksessa se pölinää. Pölinään myöskin siellä kävelyillä, että en mä tunne sitten siinä itteni niin hirveän yksinäiseksi, kun mä kävelen tuolla. Varsinkaan nyt, kun on tää koronakaranteeni. Sekin vielä, joo. Mutta se voisi olla itse asiassa yksi aihe siitä noissa pölinöissä, kun mä lähden tuonne kävelyille. Mutta
Tänään mä en muuten mennyt kävelylle, että tänään mä poljin kuntopyörällä hyvin, hyvin, hyvin paljon, 10 minuuttia, siis niin kuin tosi kovaa, 10 minuuttia, ja mä teen sillä tavalla, että esimerkiksi silloin kun sataa, niin mulle kelpaa se 10 minuutin tosi intensiivinen polkeminen, ja, tai sitten niin kuin 30 tunnin kävely, et jos mä poljen, niin se niin kuin korvaa sitten sen päivän kävelyn. Ja mä en sitten tiedä niin kuin noista, että onko se sitten niin kuin miten tehokasta, mutta joka tapauksessa niin kuin, kyllä mä niille kävelyille, mä haluan mennä kävelyille, mähän on halunnut aina mennä kävelyille, mä tykkään kävellä ja näin poispäin. Ja varsinkin jos niin kuin juttu lentää ja mä pystyn samalla puhumaan teille, niin sehän on vielä kivempaa. Ja sitten, niin olisi hienoa, että mä saisin livenä tehtyä ne kävelyjutut. Eli mun mielestä, niin kuin, koska se on semmoinen flow-pohjainen juttu, niin eli kävellä ja pölistää, niin se olisi sit niin kuin, se olisi niin kuin semmoinen sopivaa, mikä sopisi tuohon liveen. Ja sitten aina tietenkin liven rekordit, niin ne tulee sitten LVRY. Että ne olisi niinku tämän tyylisiä videoita, mitä tämäkin on. Että se live tavallaan ei ole niinku pakollinen, mutta se olisi ihan kiva. Ja nyt mulle tuli ikävä kyllä, just kun tämä pitäisi aloittaa, niin DNAlla on ongelma. Se DNA-SIM-kortti, mikä mulla on puhelimessa, niin se sovellus, se DNA-sovellus, prepaid-sovellus, ei tunnista sitä. Ja mä en pysty nyt tavallaan niin kuin tilaamaan sitä data-aikaa. Että mä voisin aina, niin kuin mä laitoin sinne vitosen, ja mä voisin siitä sitten aina niin kuin laittaa tunnin kerrallaan siitä vitosesta. Ja se olisi sitten sitä pölöttelyä. Että se olisi niin kuin siellä kävelyillä. Ja se olisi niin kuin sitä liveä sitten. Mutta nyt siellä on ongelma. Just se on joku ongelma, ne tutkii sitä tällä hetkellä, että se on niinku sinne on tehty tiketti ja näin poispäin. Mutta se nyt on niinku rajoittanut tota ideaa, että mä tekisin liven, mutta mä rupean tekemään kuitenkin rekordeja. Ja mä rupean myös käyttää sitä mun Osmo 2, sitä gimbalia. Niin, ja myöskin sillä tavalla, että se seuraa kasvoja, niin, ei me ihan silleen niin, kuin niin olla, että se saattaa mennä mihin sattuu silloin. Joo, koitetaan sehän. Ja sitten niin kuin tosiaan aiheet on päivittäisiä juttuja, että mitä mun elämässä tapahtuu tai mitä muualla tapahtuu. Me ei ehkä politiikkaa, tai no nyt korona-aikana varmaan tulee politiikkaa, koska tämähän on politiikkaa, siis ne teki taudista poliittisen aiheen. Ja poikkeuslait ja muut, nämä älyttömyydet, niin näistä varmaan tulee nyt sitä aiheita, että huomenna kävelylle, jos vaan keli antaa sijaan, niin sitten mennään kävelylle ja tehdään ensimmäinen tämmöinen pölinää kävelyllä. Mulla on joku semmoinen, mulla on jo tuolla noin, mutta se ei ole niin kuin tätä tulevaa sarjaa ollenkaan. Että tämmöisiä suunnitelmia mulla on vähän niin kuin pakotettujakin juttuja, että nyt varsinkin tämä, että pitää se verensokeri saada alas ja vauhdilla, nyt näin. Että tosiaan on pakko ulos lähteä ja liikkua ja tehdä kaikkea. Mutta ehkä isoin juttu onkin tuossa justiin, kun mulla on nyt se vaara, niin on tämä muu elämäntapamuutos, että sen liikkumisen lisäksi, niin se ruokavalio. Ja se tehty ruoka ja se kuluttaa aikaa, se vie aikaa sitten taas tietokoneelta. Ja mä oon niin monessa projektissa tällä hetkellä mukana, että mä en tiedä, miten mä niinku, ei mulla aika riitä enää tehdä niitä asioita tietokoneella, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt, ja se ei välttämättä ole hirveän hyvä juttu. Et niinku, jos ajatellaan vaikka niinku rahallisesti, no mä en nyt niistä tiedä mitään. Tienaa mitään, mutta jos mun nimi on tarpeeksi monessa jutussa ja mä oon saanut töitä aikaiseksi, niin ehkä sitten siitä olisi tullut rahallinen juttu, mutta jos mä nyt joudun rajoittaa sitä, niin näin, mutta hei, ei mua raha ole ennenkään määrännyt, eikä tule määräämäänkään,
Mutta sitten taas kuitenkin just, että se on mun elämäntapani ollut, että mä tuon netissä enemmän elän, niin kyllä se iskee, kyllä tämä iskee kovaa. Et jos muilla nyt on koronaviruspelko, niin mulla on sitten vähän tämmöinen niin kuin elämäntapa muutospelko päällä. Et tota, siis kyllähän mä sen teen, siis on pakko tehdä, jos mä täällä palolla haluan vielä hillua, niin tota, kyllä, kyllä täytyy sitten tietenkin asian eteen tehdä jotain. Et mähän olen mun kroppaani useamman vuoden ajan jo laiminlyönyt, että tota, ruvetaan korjaamaan. Aloitetaan remontti ja eletään siinä remontissa sitten loppuelämä, koska se verensokeri, mulla on se semmoisessa vaiheessa kuitenkin siis tää, että tota, jos mä lopetan 1-2 tavallaan sen remontin, niin kaikki palautuu ennalle. Niin mun täytyy, tää on ikuista taistelua nyt sit mulla, että se ilmeisesti se diabetes, se, niin, se on niinku tavallaan niinku jo puhjennut. Kun se puhuu vähän silleen, että nyt se on puhkeamassa, mutta vielä on mahdollisuus jos. Ja sitten se puhuu siitä, että tämä remontti on loppuelämäntyö. Niin tota, tässä nyt mennään ja kyllähän tietenkin mulla on 2 kuukauden päästä uudelleen vielä tota, tämä mittaus. Ja sitten katsotaan, että tekeekö tämä, mitä mä kerkeen nyt tehdä tässä 2 kuukaudessa, niin onko se kerännyt tehdä mitään muutoksia, jos ei ole muutoksia pystytty tekemään, tai siis muutoksia on tehty, mutta ne ei ole tarpeeksi tehokkaita, niin sitten aloitetaan lääkitys. Ja mä sanoin sitä, että mä en pysty piikkiä ottaa. Mä en niin kuin pysty. Mä en pysty. Siis mä en pysty pistää itseäni millään. Mä en pysty siihen. Niin tota, se sanoi, että siihen on olemassa 2 erilaista lääkettä, ja niitä voi jopa ottaa niin kuin kumpaakin sit, jos se sitä vaatii. Mutta jos sekään ei toimi, niin sitten on pakko alkaa ottaa sitä insuliinia. Ai hitto. Se pelottaa oikeasti, niinku, se piikki pelottaa ihan älyttömästi. Se ajatus, että on jotain tuon rautaa laittaa, niinku, ei pysty edes ajattelemaan. Hyi hitto. Että siihen mä en niin kuin toivo, että tähän jouduttaisiin, tai siis, no tietenkään toivo, mutta siis kaikessa vakavuudessaan, niin totta kai, jos niin kuin tilanne menee siihen, niin totta kai mä sitten joudun itseni opettamaan sen verran, että mä pystyn sitä insuliinia itseäni piikittämään, hyi helvetti, hyi hitto. Mutta kuitenkin, siis vakava asiahan tää on, että vaikka mä nyt puhun tässä näin vähän tälleen näin, niin kuin, että ei toi nyt se, niin on se. Kyllä mä sen ymmärrän, että vakava on aihe. Ja tää on justi, että te nörtit siellä, liikkukaa. Teidän pitää liikkua. Että tota, se ei tunnu nyt ehkä siltä, mutta se tulee myöhemmin kummittelee teitä. Että tota, liikkukaa, syökää terveellisesti. Älkää jämähtäkö liikaa tapoihinne, koska sit käy näin. Ja sit alkaa olla pelko siinä, että tulee kaiken maailman tauteja ja kuolee johonkin kauheeseen sydänkohtaukseen, mikä sattuu ihan helvetisti. Että niinku tämmösiä diabeetikolla voi olla tämmösiä kauheita loppuja. Että se ei ole mitenkään rauhallinen kuolema silloin, jos se johonkin kohtaukseen tipahtaa. Niin tota, muistakaa oikeasti, että kyllä se pitää tietynlainen tämmöinen niin kuin järjestelmällisyys olla elämässä. Mutta joo, näistä tämmöistä vähän vakavimmista jutuista. Toivottavasti tämä nyt ei jää viimeiseksi pölinää saunassa videoksi, mutta tota, no, videolla kuitenkin tavataan edelleen, että jos te olette tykännyt tästä sarjasta nyt hirveän paljon, niin jatkoa kyllä seuraa sitten, että se on formaatti on vähän erilainen, mutta vain vähän. No joo, täältä tähän.